se sattui mulla vähän tuota... Kyllä panna tuo vaaka nollille, tiedätkö, kun nämä on perkele painaa. Kuin nämä on hyötyviä. Auto sattuu taas. Sattuu miten sattuu. Päätyi ihan kunnolla ja... Nyt sitten aamulla katon uudemman kerran. Tai se on sillä tuossa vähän, että ei näe kun sitä peilistä kattoo. Aivan tumma violetti on. Mielestäni ei se ole ihme kättä, jos se on vähän hellä. Aamulla oli niin kippää tuossa aamukahvia join. Ei oikein on nyt semmoisia puheet tuota fiilinkejä hirveästi, kun tuota hengittäminen kääpi jo kippeästi. No ennenkin ollut tuota, se on tullut oven kulumaan myös. Varmaan 90 kertaa. Niin. Ei ole pappia ensimmäistä kertaa tuota. Jousin. Mutta tarinoja nyt mitä tulee mieleen. Kiroillaan nämä jo koivut kyytti. En minä tehdä nuo vielä ainakaan tuota. No en minä nyt sano mitään. En sano mitään tästä pinosta. Siellä on mennyt Oulu ihan semi-Oukkosta. Sittenhän ne on sitä aikaa vuodesta. Ne on laitettava kyytiin, ne ei vaan mene. Kaikki mahdolliset keinot tuota väkäräiden syömiseksi otettu käyttöön. Minä vihin takin niin päälle. Minä tein tuota. Eivät tuota syö hengiltä minun. Ei tähän kyllä autoon saattaa. Autoon saa hirveitä painoja. Kärryissä saa vähän enemmän. Miten mä oon kepi?
niin on matala. No. Mutta
turin vaiheessa pystyn vaihtamaan. Mutta niinhän on, nehän on semmosia hommia, että ne tehdään monesti viikonloppuna. Osa leikkaa niinkö... Tai no niin, no leikkaa, kaasulla leikkaa tuota... halakista puslaa, elikkä niinku kellotaulut, jos kahtoo, niin kello 9, 12, 3 ja 6 kohdalta, niin leikkaa viilot siihen, niin se lähtee tuolla teemummin pois sieltä, kun minä olen ite, kun olen vaihtanut, niin minä olen lämmittänyt sen vaan niin paljon, että ne leikkeitä tipahtaa itekseen siellä. Miten siinä oli? Siinä on yksi koemu, niin laitetaan sekin. Katsotaan, pelaako se tuo vaaka niin kuin pitää. Jos tää me saatais hyviä puita tuutta. Saadaan niin kuin tää. Tippupaaka. Tehän se on nyt nosturin jätön kanssa. Pitääkö tähän jotain? Jättää tuota koloa. Oho, mistä se tuo? Minun on pinosta varoa. No eikö se osu? Reuna tolopan loppukari hankala laittaa semmosia. Kaikki vähän niinkö väärään aikaan liikkuu tosta, kun aakasetta kouraa, niin sojottaa sitten miten sattuu. Ja siihen vaan 12 tonnia tuli tuohon tikkuun. Mä ajattelin, ei siihen tuu varmaan 10 tonnia. Otetaan vaan sieltä yksi tolopan nokka puu, niin mahtava näköinen. Kummipää se tulee. No. No nyt on siinä on joku tippumassa. Eikö näin päin se pitää laittaa, sillä näkyy olevan joku pahkurajutka. Että se on täyden näköistä. Täyden näköä. Ja se jää pystyyn. Otetaan se sieltä. Tavalla pois. Ja aloin tuota YouTubeen aukasin. Niin. Videoehdotuksena tuli tuosta. Minä tiedän, onkohan se torni josta vaan mistä se on. Naistubettaja. Mikähän tuli se kanavan nimi? Se oli joku Johanna.
Johanna R, vai mikä se oli, ajoi tuota kaivinkoneetta, pyöräalustainen kaivinkoneetta, niin kaukolämpö hommia teki, niin melko nätisti tyttö kyllä ajoi tuota Enkkonin kanssa pyöräkoneetta, kun ne tuota, ehkä tuota kaivinkoneetta pyöräalustasta, niin ne tuota, siinä oli tuota joku illalla myöhään, niin vesi alkanut vuotamaan kaukolämpölinja, niin hätäkorjausta menivät tekemään siihen tuota, niin melko nätisti se pyöritteli kauhalle. Siinä oli osaavan näköinen kuljettaja. Ja sitten siinä oli toinenkin tupettaja, se oli hitsausmies, se oli Welderman, M-A-N. Oli se, joka hitsasi sitten niitä putkia, niillä molemmilla oli omat kanavat. Niin otin ne seurantaa siellä, niin melko nättiä saumaa jätkä veteli tuolla tikillä siellä kaivannossa. Käykää ottamassa tuota kanava haltu, se ei hirveen pitkään ollutkaan se. Katsota montaa viikkoa, 13 videoa, kun sillä oli vasta siellä, että se on niinku ihan vastaan alkanut siihen tupetushommaan, vaan kyllä siellä oli ihan tuot. Ensimmäisellä videolla oli 2000 katsojan luokkaa ja sitten oliko se jo kolmas vai neljäs video, kun siellä oli 13 000 katsomiskertaa ollut. Aika hyvin oli lähtenyt nousuun kanava tyttölillä siellä. Käykää kahtomassa. Ja vähän muitakin pelkkiä puu. Näin itse seuraa aika paljon. Aika paljon eri kanavia. On maatalousaiheisia kanavia. Onko se Kanadasta vai Jenkkistä, missä se on se Laura Farmia. Niitä tulee katsottua siellä. Mitä ne maissia, kun ne viljelee siellä. Maissin viljelystä on se. Ja tää niitä olisi muita semmoisia mielenkiintoisia. Äkkiä kun muistas vai aipa niitä nyt kun mieleen tietä, niin pitäis tietää. Ja sitten kaikkea noita justiinsa Pakistan truckerseja ne pojat siellä rakentelee. Pakistan trucker ja sitten mikähän se on Paktek, eli P-A-K väli T-E-C, eikö se on se kanava, se on myös Pakistanista, niin siitä niitä Virun pajamiehiä, mitkä tuota korjaavat akkuista lähtien kennoja vaihtavat ja itse tekevät laakereita ja mitä kaikkea. Se on jotta ihan älytöntä se touhu niille siitä. Väritysmaailmahan niillä on vähän erilainen niissä kuorma-autossa kuin meillä täällä. On vähän räikeämpää se maalaustyyli. No nyt niitä alkoi taas noita ötököitä. Kyllähän se ei vaikuttanut tuo aine. Noin pohkeet on ihan tulessa. Maikti Masineri, vai mikä se on kanava, niin siinä on kans näkyy kaikkea. Se on amerikkalainen kanava, niin
Megamas-masineri ja sen semmosia kanavia tulee katsottua itselleen. Ja sitten on hitsauskanavia, joku se on amerikkalainen jätkä, se on tuota hitsaa siinä on. Sillä nyt on menossa semmonen, onko se 30, montako niitä oli erilaista hitsaustappaa semmonen. Joka päivä tulee eri materiaalista hitsaa tuota. Tai eri materiaaleja hitsaa tuota. Päivä nyt 30 vai 31 päivän ajan. Siellä kansi jätkä osaa digit ja mikit ja vakit ja puikot ja pelit ja vehkeet kyllä varmasti. Tieten niin on tuota kyllä katottua kanssa sen kaikki tietää ja sitten se Tikkasen Timber-trukki on ja Kesseli tieten niin ja Timber-trukin kanssa sooteltiin niin tuossa kesällä ja niitä näitä höpöteltiin. Lähinnä oli tuosta Kemin uudesta tehtaasta, kun ne sinne niitä testikuormia ajoivat. Siitä oli sitä puhetta. Miten ne noin meni tuota ristiranukkeli? Minun mielestä katsoi aika hienon näköinen kouraus. Oliko tuo mutka vai oliko se vain nulli? Se tuli niin lyhyt, ei kyllä se ollut. Laitapuita niin ilikkiä pitkään asti ajetaan.
pitäisi kukaan sillä hengynä ite vaan joku. Kuiten, että ei mikään hirveä rököytys oo. Ötökät jonnekin. Mitäkö se tuohon jalkojen väliin joku muoti on se tyttä? Tuohia panna palaamaan tuohon. Kuin mahdoton täällä on puuta, että riittää tuohon etunippuun asti. Tällainen matala tota pino, laverimainen pino. Kurkkimalla ottaa. Energiapuksi, vaikka tota oli muut
tuttunut osoite sitten näille, että nämä viiän tuota ihan massatehta. Menisikö se tuo leuka tuonne? Meipä nyt. Ei se tää. Ennen kuin ne ei liiku, niin ne ei liiku. Nyt siitä tuo satsi. Nyt se meni vähän paremmin. Pikkuinen rako sinne jäävän jääkki. No. Vilahti vaan tuossa kameran, puhelimen kamerassa.
miehen tai tietenkin ollaan joku ihan kunnon kullan kappaleet, mitä luonnossa laapuu, että kerkiä ottaa koko ajan. Niitähän on niitä salaa, mulla oli edellisessä kamerassa oli se salama. Semmonen appi, mikä tuota... Se kuvasi jotenkin sillä jännästi viimeinen. Niin, se kerkesi ottaa niitä... Oho! Kuvia vaan tuota... En oo nyt tuohon tähän puhelimeen laittanut. Tuo se on melko korkea, pitääkö tuo ottaa pois? Saapinko sen siitä sillä ihmismäisesti pois? On ihan se käännetävä toisin päin ja tuohon keskiköön. Toi, siinähän sillä oli parempi pesä siinä. Sanotaan tuohon joku tommonen jytikkö, kun siinä oli melkoinen tuon reikä tyvii taaksepäin. Mä luulen, että se saattaa olla aika hyvä siinä. Ei nämä kenet, vaan nämä vaan lisääntyy nämä elukat. Oho. Sillä se oikealla kohtaa oli vaan liian kaukana. Ei mulla katson käytävää laittamassa tota... Myrkkyä lisää, nämä syöpi minun hengiltä nämä elukat. Elävältä napostelevat minut. Ui! Mitä tämä on? Jotta jungeöljyä tämä oli nimeltä. No, tuleeko siitä mitään? Tulee asiassa. Eivät pirut. Syöt tuota lippalakkihan se pitää vuorata tietenkin. Täytehen. Otetaan vaan kahvit tässä, kun kerran tultiin tänne asti. 3 varttia on mennyt tässä. Kiroillessa. Joo, parempi ottaa rauhallisesti. Hyi, nyt tuli hämähäki. Hämähäki seitti on naamassa. Hyi. Kyllä tämä puhallin niin hengeten tässä, että se ei tuota... Jaksa puhaltaa. Jaksa puhaltaa noita elukoita pois. Kettingit on yli. Nyt ei kestä kyllä silmien hieroa tuota kovin julumasti. $27 on.
kahdessa nipussa. Ja vaikka tuon tuu... No. Tullut kaikkea. Ja olihan ne onne takana. Nyt on liian iso makoora auto. Miten äijän kävi? Ei kun lisääntyy vaan nuo elukat, kun pele muuttaa tuota pinnaa. No. Nivunteossa tärkeintä on hyvät pohjat. Huulestakin puraasivat, on melko tuntuu niinku turvoksissa ylähuulia. Onhan tuota niin näköinen jo tuon pino, että on ihme jos tuolla ei tuota jotta eliöitä oo tuolla pinon sisässä. Hei muuten numero homma. Kyllä omasta mielestä tuonne taakse laitan tuota niitä numeroita. Eikö tuossa on yksi tuossa? Joo. Näkyykö se missä kuvassa tuo elukoiden määrä, vaan noita on aivan äly. Ihan tommosia, juuri että näkee. Pitää lyödä tämä tuota tasalle. Siinä on tommonen mieletön latvus on vielä matkassa. Mennään se poikki, mutta... Nyt se vissiin jää.
ruvessakaan unohtu tuota vaakapolia. Maanantai-iltana sillä on muistanut, että se on kunnossa. Ei sitä muistanut vaan. Mikä se on juurakko? Minä ihmettelin, että kyllä veti niin ihmeellisesti siinä. Ei se tippunut vieläkään. Sitten kyllä tuo kokonaan tuohon ojan päälle laittattu. Joko se katosi sieltä? Ei kun siellä on ok. Kuulee tuosta kiinnimenon äänestä, jotta ei hirveitä välyksiä ole kohdassa. Ei jää tuota raikaamaan. Kesken tuo pino tuossa. Joo, ei tuossa ole. Oh, hirveästi. No. Thank you.
toisinpäin tullut. Siinä on niin hyvää paksu tyviitä. Vähän tasoittaa tuota. Voi kauheeta. Ujamaa tältä nousee tuota. Törkylöisiä matkassa. Tipun nyt sieltä. Siinähän on yksi numero puu, pannaanpa se tuota. Näköönsä. Tuo mäntypiilo on tänne kesken.
takaisin sille joku säppäroon. Jaa, ei vaan pannakaan tuota reunaa, kun nää on. Väärä PTL. Kyllä sitä kuule joutu siirtämään mies. Oukku kolme kourutusta ennen. No ei. Ei tässä oo pitkä ja kolmella käällä yhtä aikaa hakata noita mäkääräisiä. Tää on vähän tuolla toivoton yhdistelmä. Kyllä nimittää ottaa vielä, siihen menee vielä muutama kohdalle, niin ei ilkiä jättää tuolla panna 50 senttiä lajia. Se on niin, että kyllä hylmän näköä. Kyllä se pisarat on tullut. Ei vielä hirveästi, kun ei juuri työvallassa huomaa. Oliko nuo tuota vielä lähöllään tai yltääkö sitä? Onhan siinä semmosia tehyn näköisiä puita. Eikö se tiputtuu oksaa ei lähtee? Helvetti kun suuhun äkkää. Ja ne pitää nostaa ne autoskedaarit yli tosta. Noin. Vauhilla mennä, että se ei lyö tuota. Ei lyö käännöputkia halaan kerrasta, mutta sen tietää, jos se sattuu olemaan tuossa tämä kerta, kun se sitten haluaa porskattaa. Oliko siinä perkeleen lanko? Ei siinä ollut tuossa lankoja, ei siinä enää. Laitetaanpa tuo
valaamihiksi. On siinä valtavasti oksi. Voi herranen aika. No se on tuo maasta on tuommoista, niin se on. Olemme niitä eikä. Oksattu, missä se tuossa tuli? Oksattomana sulamahottomussa on. Tiellaitti. Miten se mikään sulta tuli? Vieläkö sitä akkua jäljellä? Sen verran, että tuota... Se niin paljon syöttäkkii tuota akkua, kun kuun hyyko on kirkkaalla mittariin valas pannava pimeämmälle. Tuota... Ei oo tuo... Mikrofoni mulla nyt paikalla, se lattaa samalla sitten tuota mikrofonin vastaanotintana. Auto on nosturingas 28 tonnia. Sitten se alkaa sataamaan. Sataas vaan nyt vähän reilummin, ei haittaa vaikka kastuu. Perkele, että nuo elukat lähtis pois. Tässä se on melkoinen, mikä tässä on joku rumpukohta vai mikä siinä on. Kauhea tuo metelikki. No se on sisävalot sammuksen kautta. Näkee paremmin, että niitä lankoja on oikeasti tossa. Missä ne edes oli ne koet? Tuossahan ne on. Tuossahan ne on. Tarviko muutama koora nostaa? Kehtaan noita nuit jousia laittaa. Jousia laittaa tuota alaa. Joko on ne nyt pysyis laatilla tuolla elukasta? Alaako sataa? Siellä päinkä. Nyt alkaa tulla kohta kaatamalla jo vettä. Jää se kyllä totien. No, ei se oot. Ei se oot. Tuossa jo liikkuu. Oho! Miten minä tämän tilanteen nyt pelastan? Tuommoinen kaahea.
kauhea juurakko. Noin, sitten kun se varmaan nousee siitä matkassa. Miten se tuo pääsi tuon toisen? Tuo pajun taakse tuo. Ei voi panna kokonaan kooraa kiinni, niin mitä? Mitä ne nousi? Tuo vielä tuosta, että se ei tolopannutkaan muutu tänne pyörä. Mitä se vielä on? Nyt ei oo enää elukko. Pääsee
himaan päin. Kellohan on vissiin 11. Siitä ja mitä muuta. Mennäänpä ensin pihalle seisomaan ennen kuin mennään valon sammuksi, niin näkki, ettei tuu harha askel. Oli kun takaikkuna jo kiinni. Nähän mennä vissi sillä lailla. Mitä mulla piti tehdä? Tuo riitti hyvin, tuo ketju. Tämä se kyllä riittää. Joo, eikö siinähän oli tuommoinen oksan tynkä tuossa. Niin se siihen otti kouranäkkiä siellä kiinni ilmeisesti, kun se kun se hyppäsi koura, kun minä yritin tai lähdin nostamaan, niin se pomppasi, niin se justi sen vissiin sipasi tuohon koukun nokkaan. Niin. Sehän tipahti. Noin. Täällä on joku juurakko. Missä on tämä kettikin? Tuolla. Noin ja tämä pannaan näin. Kaikki muut osat on noin. Pitääkö ne painaa tuo? Eikö sen ole, että se jäi pohjaan se nappi? Oho, loukko. Ei se syö virittää niin paljon. No joo, minäpä kuhaan sen ja lähden ajeen. Niin. Ei mitään. Tilatkaahan kanava ja tykkäilkää ja jakaakaa video. Ja kommentoikaa. Niin, palataanpa asiaan.